No niin. Mikä se siinä ruplattaa? Tohatsu. Vähän pakitettan tuossa ja nyt on ekaa kertaa testaamassa Tohatsun moottoria. Tämä on tosiaan 5 kertaa, suunnilleen alle 10 kertaa käytetty moottori. Ja vähän niinku sukulaisdiilillä sain niin hyvällä diilillä, niin minä ostin tämän omas. Elikkä nyt se on se moottori ja tämä on 6-heppainen. Elikkä uhti riitti, jos vene olisi vähän isompikin. Että tämmöisellä mennään sitten eteenpäin ja se on japanilainen nelitahti. 5-heppainen näytti tuolla kärkkää sillä oleva 1 100 euroa, kun oli hinta. Että minä sain tämän 6-heppaisen aika hyvää hintaa. Että kylläpä sitä nyt passi. Kyllä se nelitahti mukavasti rupla. Täällä sitä mennään. Joo, tuossa on nyt hankin puhelime. Mikä se on tuommoinen LG K8, 159 euroa ollut. Otin vaan äkkiä, ihan minkä muu puhelimen kunhan ei ole Samsung. Ja se on ihan riittävä puhelin mulle, 5 tuuman näyttö. Ja mitä liian kahtokkeen Googlesta, sieltähän sitä löytyy varmaan informaatiota, mutta tällä mennään eteenpäin ja mulla nyt oikeastaan ei ole mitään muuta tärkeää kuin tuo. Se on käytettyä sitten kaikua. Se on ehkä tärkeä. Ja 159 siinä. Sanoitte, että kyllä se maksimissaan 2,5 puhelimen sijoittaa, mutta nyt kun moottori vielä ostin tuossa, niin laskin sille, että moottori hankki. Eiköhän ole nyt puhelimessa enempää laittaa. Ja tuota. Heikka, tässä tämän kummasempi. Tänne on ollut vähän kiireinen, vaikka mitä tässä tuohomista moottorihakua ja testailua ja näin. Tulihan siinä pientä moottoripätkää. Mitäs mieltä ihmiset olitte? Ja se on hyvä, niin 6-heppainen moottori, niin ihan hyvin. Hyvä on tuohon venneessä. Siinä löytyy potkua. Piässä on vähän oppevinkin menemme ja vettä kyllä työntää isompaa, jos silläkin jos ajatellaan, että jos jossain vaiheessa isomman venneen, voi vähän isommankin venneen hommata, niin työntää hyvin tuo moottori sitä äkkiä. Ja bensoa ei syö paskoa. Tuolla kun me testattiin aikaisemmin, missä minä hajin sen, niin sukulaiselta, niin siinä ei ollut kuin ihan pikkusen sille tankin pohjalle, niin ei kun vaan veti. Ajeltiin aika pitkät pätkät sielläkin. Mutta lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Jatkellaan seuraavassa videossa.